Niin, tervetuloa myöskin selostamon puolelle ja aivan heti ensi alkuun henkilökohtaiset kiitokset haluan lähettää Vimpelin sairaankuljetusyksikölle sekä lääkärille hienosta hoivanpidosta, eiköhän täältä kuitenkin tälläkin kertaa hengissä pois selvitä. Joukkueiden esittelyt ovat käynnissä, erittäin fantastinen tunnelma täällä Saarikentällä. Oli hämmentävä näky 2,5 tuntia ennen ottelun alkua, kun satoja ihmisiä jonotti pääsyä kentälle. 2 tuntia ennen ottelun alkua portit aukesivat tänne Saarikentälle ja saman tien katsomot olivat täpösen täynnä. Täällä on paikan päällä arviolta 6,000 ihmistä. Vimpelin entinen yleisöennätys on vuodelta 1991 runkosarjasta. Alajärven Ankkureita vastaan paikallispelissä 4724 katsojaa. Tänään mennään aivan taatusti tuon rajan yli. Kylän raitti on täynnä autoja. Täällä on itse asiassa sellainen tilanne, että taitaa olla, että selostamon tuleva kommentaattori Timo Rautiainenkin on joutunut jättämään autonsa Alajärvelle parkkiin ja sieltä on pikkuhiljaa saapumassa selostamon puolelle. Hutunkeitto on valmis käynnistymään. Kouvolan Pallonlyöjien kapteeni Saku Kapanen vasemmalla puolella, kotijoukkueen kapteeni Timo Rantatorikka oikealla ja nyt tässä varmasti aika tarkoin pelituomari Jyrki Rajaniemi ohjeistaa kapteeneita rajoitussäännöksistä, jotka ovat tänään siis todellakin poikkeukselliset, koska niin paljon on molemmilla jatkeilla ihmisiä. Hutunkeitto on valmis käynnistymään. Eilen ensimmäisessä finaalissa nähtiin hyvä taistelu jo hutunkeitossa. Tiedettiin, että Vimpeli haluaa aloittaa pelin sisältä. Silloin Rantatorikka voitti Kapasta vastaan hutunkeiton ja pääsi valitsemaan aloittavan sisävuoron. Eilen kuitenkaan Kouvolassa Vimpeli ei saanut hyökkäystä aikaiseksi. Ja voi olla, että samat metkut on Rantatorikalla tässä mielessä, että Vimpeli haluaisi sisältä lähteä kotiyleisön edessä aloittamaan tämän kamppailun. Tämä on niin pelaajille, katsojille kuin toivottavasti myöskin TV-katsojille aika ikimuistoinen hetki. Tänään nimittäin on niin fantastinen pesäpallopäivä täällä Vimpelissä. Toinen finaaliottelu, huikea tunnelma, 2 Suomen tämän hetken parasta joukkuetta vastakkain. Kouvolan kapteeni Saku Kapanen voittaa hutunkeiton, valitsee joukkueelleen ensimmäisellä jaksolla aloittavan sisävuoron, joten lähdetään katsomaan kotijoukkueen ulkopeli järjestystä. Joukkueen lukkarina toimii Pekka Hietakangas, jolle kotiyleisö on varmasti tänään suuri tuki ja turva. Siepparina Tuomo Lönmark, ykkösvahti Antti Kuusisto, kakkosvahtina Mikko Kanala, kakkospolttaja Sami Haapakoski, kolmospolttaja Timo Rantatorikka, kolmosvahti Perttu Hautala, kakkoskoppari Mikko Haukkala ja kolmospuolella kopparina Henri Puputti. Jokeriosastolta löytyvät Jere Dahlström, Juha Suorauha sekä Janne Mäkelä. Joukkueen peliä johtaa Risto Ojanperä, kakkospelin johtajana Jussi Haapakoski. Kouvolan lyöntijärjestys on puolestaan täsmälleen sama kuin oli eilisessä ensimmäisessä finaaliottelussa. Kouvolan ykköskärki pystyi tekemään hyvin tilannetta päälle. Sami Joukainen 2 kotiutusta eilen, Toni Kohonen, Kunnari ja 3 tavallista ensimmäisen jakson ratkaisijana. 2 tuotuun juoksuun ylsi Matti Latvala. Joukkueesta eniten kärkilyöntipisteitä Kahmi Kohonen, 7 kärkkäriä yhteensä eilisestä kamppailusta. Eilen peliä leimasi se, että tilanteiden teko oli yllättävän helppoa molemmille joukkueille. Ensimmäisessä finaaliottelussa yhteensä 39 kolmostilannetta on mielestäni aika järkyttävän kova määrä finaalipeleille, mutta se on ehkä meidän katsojien onni, että tilannetta molemmat joukkueet todennäköisesti tänäänkin saavat päälle, mutta en usko, että aivan saman mallin kuin eilen. Molemmilla oli kotiuttaminen vaikeaa ja kotiutuslyöntitehokkuus tulee todennäköisesti olemaan tänäänkin, jos ei aivan ratkaisevimmassa, niin miltei ratkaisevimmassa osassa. Anssi Lammila valmiina aloittamaan lyönnit Kouvolan Pallonlyöjiltä. Siellä Jussi Haapakoski, kakkospelin johtaja, näyttää yleisölle, että mylvintää ja
Tämä on Kouvolan pelaajille erittäin vaikea tilanne ja ensimmäisellä vedotaan väärää. Pekka Hietakankaan tolppa pysyy lautasella. Toinen menee kyllä vääräksi. Kärki pääsee vapataipaleella etenemään tuulesta sen verran, että täällä on aika tyyntä tällä hetkellä. Se helpottaa Hietakankaan ja miksei myös tietysti Toni Kohosen nollatilanteiden tolppasyöttöjä. Saku Kapanen lyö numerolla 2. Hän lähtee viemään Anssi Lammilaa ykköspesältä eteenpäin. Taktinen väärä Hietakankaalta alkuun. Sen Kouvolan kaari ottaa pois ja ensimmäisellä mennään, mutta ohitusnäppi on kuitenkin etulaiton. Suunta oli hyvä Kapasella ja kovuus myöskin siitä Kuusiston ja Lönnmarkin välistä. Tämän lyönnin vangitsee kolmosvahti Perttu Hautala ja Saku Kapasen viimeinen lyönti lähdössä. Väärä alla. Hietakangas nykäisee, heittää palloa ykkösvahti Antti Kuusistolle. Kouvola teki eilen paljon tilannetta lyhyillä. Ja lyhyttä tulee myös viimeisellä. Keskinäppi Lönnmark menee huolimattomasti palloon tässä kohtaa. Ajautuu jopa vähän törmäyskurssille Antti Kuusiston kanssa. Näin etupesät täyttyvät. Ja numerolla 3 tilannetta asettuu purkamaan Matti Latvala. Virheetöntä sisäpelivaihtoa kakkos-kolmos välillä. Eilen kaikki Latvalan yritykset tällä välillä onnistuivat. Ensimmäisellä kokeillaan. Pallo menee kakkoskulmauksesta laittomaksi ja onneksi siellä on pallopoika hyvin räpylä kädessä oikeassa paikassa, ettei pallo mene suoraan katsojien joukkoon. Se on tietysti katsojillekin tietoinen riski mennä jatkeille katsomaan. Tietysti tässä kohtaa peli ja pallo voi tulla sinne yllättävän kovaa. Jonkinlainen turvallisuusriski tuo tietysti on, mutta sen varmasti kaikki katsojat, jotka ovat halunneet sinne mennä, myös tietävät. Hietakangas heittelee sieppari Lönnmarkin kanssa. Myös toisella kokeillaan. Hienosti nappaa Mikko Kanala tämän lyönnin kiinni. Lönnmarkin pystyy Latvala ohittamaan, mutta Kanala varmistaa takana. Latvala viimeinen. Hietakangas antaa takaväärän ja lähdetäänkö lyhyellä viemään. Varsilyönti tulee, Haapakoski heittää kolmoselle ja eteniä ennättää. Juuri sopivan mittainen oli Matti Latvalan lyönti. Kouvola aloittaa vahvalla sisäpelillä. Ykköskärki rakentaa palottoman ajolähtötilanteen. Sitä purkamaan Sami Joukainen ensimmäisellä tullaan sisään. Joukaisen lyönti Kanalalle ja ensimmäinen palo kotipesään. Kanala jälleen Joukaisen pommituksen kohteena tähän alkuun, mutta 92 ikäluokan Kanala ei häplää tässä tilanteessa ja pystyy tekemään palon. Takana etenijät vaihtavat seuraaville pesilleen ja Joukaisen koppi pudotetaan maihin. Näin ollen ajolähdöt jatkuvat edelleen. Sami Partanen lyö numerolla 4. Ainoastaan 2 lyötyä juoksua Partasella tähän mennessä pudotuspeleissä. Mutta eilenkin ainoastaan 1 kotiutuspaikka oli varsinaisella peliajalla Partasella. Saku Kapanen kolmospesällä. Ja edelleen sellainen mylvintä on täällä, että kun kolmospesä on näinkin kaukana kotipesästä, tuntuu, että on miltei mahdottomuus kuulla väärähuutoja. Onko joku merkkikieli kaarella väärähuutojen lisäksi? Sitä varmasti myöskin asiantuntijamme Tokkari Rantatorikka kaksikko katselee studiossa tarkkaan, mitä Kouvolan kaarella tapahtuu. Ensimmäisellä sieltä irtoaa jo Kapanen muutaman askeleen, mutta palaa takaisin kotipesään, kun pallo menee, kolmospesään, kun pallo menee suoraan Sami Haapakoskea kohti. Siinä etupelaajana pelaa Antti Kuusisto. Haapakoski ja Rantatorikka, Haapakoski kakkospuolella, Rantatorikka kolmospuolella. Hänen vieressään saumoja tukkimassa. Perttu Hautala pelaa kolmospesällä. Tuomo Lönnmark kakkospesällä. Kakkosvahtina Mikko Kanala. Koppareina Mikko Haukkala sekä Henri Puputti. Taktinen väärä ei pure. Hietakangas on aloittanut röyhkeästi lautasen ääressä. Paljon taktisia vääriä. Nyt tullaan kohti kotipesää. Lönnmarkille jää tämä Partasen lyönti. Nyt oli todella vaisu kotiutusyritys mielestäni Partaselta. Vääräkin oli alla. Ja viimeisellä koppilyönti onnistuu, joten 3. perättäinen kotiutuspaikka. Näistä kotiutustehoista puhuttiin jo eilen paljon ja sama porina varmasti jatkuu. Vimpeli pelaa takatilannetta hyvin. Nyt lyömään tulee numerolla 5. Toni Kohonen, hänet valittiin eilen Kouvolan pallonlyöjien parhaaksi pelaajaksi. 1 kunnari, 3 tavallista. Ensimmäinen on hyvän näköinen lyönti, maila ei kuitenkaan tipu ja pallo kantaakin Henri Puputille saakka kopiksi. Siinä pelinjohtaja Mikko Hylkilän kuiskaukset Toni Kohosen korvaan 2 palolla. Yritetäänkö välilyönnillä
sieltä kenties Matti Latvalaa kotiin. Seuraava etenijä kakkospesällä on Sami Joukainen. Hietakangas nykäisee. Taktinen väärä Kohosen lyöntivuorolla on vielä käyttämättä. Merkki päällä ja Kohonen lyö etumiehelle käsin. Erittäin vaisuja olivat kaikki 3 kotiutusyritystä mielestäni Kouvolalta. Joukainen pisti paineen kanalalle. Partanen epäonnistui pahoin sieppari Lönnmarkille. Ja nyt viimeisimpänä Toni Kohonen, ykkösvahti Antti Kuusistolle helppo pallo käteen. Siinä juuri viimeisen palon tehnyt Kuusisto menee keskittymään sisäpeliin. Tässä esittelyssä on Kouvolan lukkari Toni Kohonen. Siepparina Kouvolan joukkueessa pelaa Mika-Matti Ojala. Ykkösvahtina Sami Partanen. Kakkosvahti Matti Latvala. Kakkospolttaja Sami Karjala. Kolmospolttaja Saku Kapanen. Kolmosvahti Jaakko Antila. Kakkoskoppari Juho Haklin. Kolmoskoppari Anssi Lammila. Jokeripelaajat Sami Joukainen, Antti Järvinen sekä Harri Yrttiaho. Joukkueen peliä johtaa Mikko Hylkilä. Ja tässä puolestaan tulee Vimpelin lyöntijärjestys tähän peliin. Se on täsmälleen sama kuin eilen, kuten Kouvolallakin. Ja eilen Jere Dahlström, kunnari ja 4 tavallista. Yhteensä 5 juoksua siis Dahlströmin tiliin eilisessä pelissä. Toisella jokerikotiuttajalla Janne Mäkelällä oli vähän hiljaisempaa, mutta tilanteitakaan ei ollut paljon. Sami Haapakosken eilinen peli numerona 1 alkoi haavoittumisella. Sen jälkeen 8 perättäistä onnistumista kentälle menossa. Mikko Hylkilä ja Kouvola valmiina Haapakoskea vastaan. Ykkösvahti Partanen pelaa enemmän kakkospuolella. Haapakoski pomputtaa vuoren varmasti itsensä kentälle. Toisella ei ole merkki päällä, takakenttä puhkaisu ja pallo menee läpi ja kiertää koko kenttä. Tästä taitaa tulla 2 juoksua. Kyllä siltä näyttää. Henri Puputti siivittää Vimpelin 2-0 johtoon. Merkkaamaton lyönti koppareiden välistä. Lammila ja Haklin hakevat edelleen palloa ja tässä tuuletukset Henri Puputilta. Ottelu on 2-0. Aivan selkeä yritys puhkaista takakenttä ja se onnistuu. Yksi tämän kauden valovoimaisimmista pesäpalloilijoista Suomen maassa, Henri Puputti, lyö kunnarin. Se on ollut kohtuullisen tuttua herkkua Henri Puputille tällä kaudella. Nimittäin hän löi runkosarjassa huikeat 9 kunnaria. Siinä tuuletukset perään. 2 lyöjää, 2 juoksua tähän mennessä. Puputti jää kolmospesälle. Ja lyöntivuoroon numerolla 3 Antti Kuusisto. Paloton tilanne. Ei voisi parempaa alkua kotiyleisön edessä Vimpeli saada. Kuusisto pistää pallon saumaan ja seuraava juoksu on tässä. Haklin kaatuu nurmella, Kuusisto kotiuttaa. Tuplajuoksun tuovana Puputin ja peli on jo 3-0. 3 lyöjää, 3 juoksua. Huikea on tahti Vimpelillä. Kuusisto itse ykköselle. Merkkaamattomalla lyönnillä siis tämä juoksu. Timo Rantatorikka lyömään seuraavaksi. Hän pistää pallon kakkoskoppari Haklinin eteen. Tässä ei kuitenkaan ollut merkki päällä. Ja voi olla, että Vimpeli rauhoittaa. Vai pistääkö Ojanperä tosissaan vientiä? Eipä pistä, vaan kakkoskärkeä haetaan. Se alkaa Mikko Haukkalasta numerosta 5. Ja saman aikaan myöskin selostamoon on saatu Timo Rautiainen. Ja tässä jo ehdin myöskin sen verran liioitella, kun Vimpelin kylällä kaikki parkkipaikat ovat täynnä. Joudut jättämään auton
kuulopuheiden mukaan Alajärvelle ja sen vuoksi pieni myöhästyminen, mutta oivaan saumaan enit selostamoon Henri Puputti. Kunnaria yksi tavallinen Antti Kuusisto perään juoksu. Unelma alku Vimpelille vai mitä? No aika hurja alku, että ensin sai sun Kouvola rynnistyksen, minkä tuossa kuulin matkalla ja rikki ja nyt sitten huikeat lyönnit ja kyllä yleisö on kyllä hurmoksessa ja hienolta näyttää. Peli on auki, se on 3-0. Haukkala haavoittuu. Pekka Hietakankaan lyöntivuoro välistä ja lyömään tulee numerolla 7 Tuomo Lönnmark. Nyt täytyy kuitenkin muistaa, että numero 2 on viimeinen lyöjä. Jokeri tietysti kaikki vielä käyttämättä. Lyöjiä riittää ja yksi juoksu pitäisi tulla viimeistään kakkosen lyöntivuorolla. Tuomo Lönnmark oli itse varmuus eilen kentälle menoissaan ja jatkaa samaan tahtiin. Eilen kentälle menot 5/5. Perttu Hautala seuraavaksi lyömään. Tämä parivaljakko ratkaisi eilisessä ensimmäisessä finaalissa kotiutuslyöntikilpailun. Perttu Hautalalla muutenkin paljon kärkilyöntiyrityksiä numerona 8 eilen ja myös onnistumisia. Varsilyönti, jolla Lönnmark ehtii ilman muuta kakkoselle. Hautala itse ykköselle ja tässä kohtaa jokeriosasto käyttöön. Pomppukeli on tänään Vimpelissä ja se sopii kuin nenäpäähän Juha Vallu Suorauhalle. Miten pärjää Toni Kohonen nyt lautasen ääressä? Suorauhan pomppua vastaan. Käsittämättömän korkea pomppu. Yksi kesän korkeimmista. No joo, nyt tommosen kun ensimmäiseen vuoroon Suorauhan laittaa tämmönen hurmos, niin voi olla hurja peli häneltä kyllä. Että hän monesti kyllä löytää semmosen hurmoksen tommosen pompun jälkeen. Sitten näpillä Hautala kakkosella. Suorauhalta lähdössä viimeinen lyönti. Paloton tilanne. Jokeriosastolta kotiuttaja Arsenaalissa pienehkö yllätys. Janne Mäkelä lyömään. Tässä on varmasti sovittu, että Mäkelä kotiuttaa ensimmäisenä tätä niin sanottua kolmoskärkeä. Nopea syöttö Kohoselta. Merkkaamaton lyönti, se menee Sami Karjalalle. Eli Jere Dahlström edelleen käyttämättä. Lönnmark kolmosella. Nyt tullaan kohti kotipesää. Meneekö Lammilan yli? Ei mene. Haavat Lönnmarkista kotipesään ja nyt pitäisi kyllä Mäkelän suorittaa vaihto onnistuneesti. Hautala kakkosella, Suorauha ykkösellä ja nyt on Kouvolan ulkokentällä pahan haasteen paikkaa. Janne Mäkelä onnistuu. Ajolähdöt jatkuvat ja nyt purkamaan. Eilen 5 juoksua Vimpelin 6 varsinaisella peliajalla lyönyt Jere Dahlström. Perttu Hautala kolmospesällä. Kotiyleisö mylvii ja juhlii. Ensimmäisellä merkkaamaton kolmospolttaja Saku Kapaselle. Edelleen paloton tilanne. Toisella tullaan kotiin, mutta jää Kapaselle polttolinjan kopiksi ja Kapanen tekee vielä Hautalasta palon. Lyöjiä ei ole enää paljon. Yksi juoksu pitäisi tulla viimeistään kakkosen lyöntivuorolla. Vasta yksi ristitaululla. Tolppasyöttöön joutuu Dahlström lyömään ja mitä ihmettä. Pallo korkeuksiin. Joo, nyt on mielenkiintoinen nähdä sitten, että miten pelutetaan, että se on varmaan ainakin, ettei kovin meillä ainakaan saa numero 3. Nyt ei ole kyllä Ojanperä hereillä tässä tilanteessa, koska Kanala jätetään välistä. Näin on 2 lyöjää enää jäljellä ja 1 palo. Haapakoski pääsee etenemään, mutta Henri Puputtihan on viimeinen lyöjä tällä hetkellä, mikäli yhtä juoksua ei synny, mutta Puputti nyt tietysti on niin kovassa vireessä, että hän voi 3 lyönnillä vaikka viedä Haapakoskea ykköseltä aina kotipesään saakka. Tai läpilyönnillä suoraan niin kuin hän näytti jo tässä hetki sitten. Kohonen heittää Partaselle. Ensimmäisellä totta kai mennään. Tämä tarkoittaa sitä, että Vimpeli ei tee enempää juoksuja ja Puputti todennäköisesti lyö toisen lyönnin, mutta sen jälkeen tehdään tekninen palo, vai mitä luulet? Ihan varmasti tehdään, että pääsee sitten Puputti aloittamaan sitten seuraavan vuoron kärkenä, että ei missään nimessä Antti Kuusistoa asti pelata. Siinä se toinen lyönti ja sitten tekninen palo, eli kakkonen jää lyömään sen vuoksi, että ainoastaan 2 lyöntiä Puputti suoritti, kun tässä nähdään vielä Eko Partasen hieno kiinniotto. Ensimmäinen vuoropari pelattu. Vimpeli aloitti hyrskyn myrskyn, 3 ensimmäistä lyöjää, sen jälkeen 3 juoksua suoraan. Annetaanpa puheenvuoro studioon ensimmäisen vuoroparin jälkeen.
Niin, Antti ja Miika, oliko tämä tekninen tyrmäys jo heti ensimmäisessä erässä? Pahasti näyttää siltä, että kyllä Vimpeli saa kotikentällä tommosen alun, niin vastustaja on vaikeuksissa ja aivan ansaitusti Puputti löi mahtavan lyönnin sinne koppareiden väliin, ei ollut mitään mahdollisuuksia. Kuusiston lyönti ei ollut enää ihan niin hyvä, mutta tietysti Kouvolan ulkokenttä oli ilmeisesti vähän seisahtuneena siinä Puputin shokin jälkeen. Kouvolalla oli myös omat mahdollisuudet. Siinä oli kotituspaikkaa heti omassa sisävuorossa, mutta aika laaduttomia kotituslyöntejä. Eiliset synnit jatkuvat. No kyllä joo, että tuommoisella kotituslyönnillä ei kyllä tulosta tule. Aloittavalle. Edelleen sillä tavalla Kouvolalla on hyvin pullat uunissa, että tilanteen tekeminen onnistui myöskin tänään heti ensimmäiseen vuoroon. 3 perättäistä kotiutusyritystä, ei kuitenkaan juoksuja, joten tämänkin perusteella voidaan sanoa, että ensimmäinen jakso ei missään nimessä ole taputeltu, vaikka Vimpeli aika tukevan niskalenkin nyt on Kouvolasta ottanut. Toni Kohosen eteen jokeri Harri Yrttiaho. Haapakoski kauhoo kauniisti pallon kiinni. 2 kertaa eilen hän kauhoi pallosta ohi, mutta nyt kotikentällä varmat otteet. Yrttiaholle tulee kiire ykköselle ja palaa. Se oli toinen lyönti ja Mikko Kanala pääsee tekemään palon Harri Yrttiahosta. Toni Kohosen lyöntivuoro jätetään välistä ja lyömään tulee numerolla 6 Sami Karjala. Kakkoskärjellä ei ollut eilen Kouvolalla paljon vastuuta ja johtuu paljon siitä, että lyönnit lähtivät useassa vuorossa numerosta 8 esimerkiksi. Karjalan ensimmäinen keskelle kenttää, siellä Junnu Rantatorikka. Seuraava lyönti samaan paikkaan. Hietakankaan tolppa pysyy nollassa. Ensimmäistä lyöjästä tuli palo. Nyt ei kyllä Karjala saa viimeisellä riskiä ottaa. Tippuuko pallo väliin? Kyllä! Puputti tulee kyllä raivoisasti vastaan, mutta numerolla 7 lyömään Jaakko Antila. Tässä on vimpeliläisyleisöä paljon kehuttu, niin eilen kehuttiin kouvolalaisyleisöä ja tässä kohtaa tietysti täytyy huomioida myöskin kouvolalaisfanit täällä Vimpelissä. He ovat tuolla ykkös-kolmospesän takana pitämässä ja kannustamassa omiaan. Mukavan verran myöskin kouvolalaisia on tullut tänne toiseen finaaliotteluun. Vimpeli varasti siis eilen kotiedun KPL:ltä. Syöttö on oikein, näin tuomitsee syöttötuomari Jussi-Pekka Anttila. Toisella Jaakko Antila lyö lyöntinsä keskelle kenttää Rantatorikalle. Viimeinen lähdössä. Ei väärää alla. Tolppasyöttö Hietakankaalta. Antila näpyttää etulaittomaksi. Toinen risti jo taululle ja ensimmäinen lyönti menee Haklinilta hukkaan, koska siellä vasta Karjala palaa takaisin ykköspesälle. Takaa menee laittomaksi. Millä tavoin Mikko Hylkilä peluttaa? Halutaanko tässä lähteä tosissaan viemään ja sen jälkeen kokeilemaan jokeriosastoa? Lyönnit jäisivät seuraavaan vuoropariin täten parempaan paikkaan. Nythän ne lähtivät ikävästä paikasta eli numerosta 5 Toni Kohosesta tähän sisävuoroon. Kyllä Haklin tulittaa hyvän lyönnin Henri Puputin eteen. Ykkös-kakkostilanne ja sitä selvittelemään jokeripelaaja Antti Järvinen. Kauden 3. superpesisottelu Järviselle, joka ennen urallaan tunnettiin kovana pomppumiehenä. Katsotaan miten nykypäivänä Järvinen pompuissa onnistuu kääntää näpiksi ja siitä syntyy kolmostilanne. Ei missään tapauksessa kyllä hyviä lähtöjä Karjala ottanut kuitenkaan kakkoselta. Ei ottanut mitään huikeita, mutta hienosti peitti ton lyönnin ja oli erinomaisen laadukas lyönti ja se riitti nyt. Tuossa tuohon äskeiseen ykköstilanteen viimeiseen Antilan lyöntiin, niin sitä vähän pian erikoisena, että vaikka siitä olisi kakkoselle miehen saanut, niin olisi varmasti toinen palo tullut. Tuommoista kovaa Haklimasta suoritusta siinä vähän oottanut. Koppi kelpaa. Haklin ja Järvinen haavoittuivat. Numerolla 9 lyömään Mika-Matti Ojala. Se oli varmasti Antti Järviselle tärkeä onnistuminen. Eilen lyönti oli nimittäin tosi pahasti hukassa Järviseltä. Ja nyt hieno onnistuminen heti alkuun. Ykkös-kolmostilanne. Ja lyömään tulee numerolla 1 Anssi Lammila. KPL yrittää saada Sami Joukaiselle kotiutustilanteen. Ensimmäisessä vuoroparissa 3 kolmostilannetta ja nyt tässä toisessa on kolmostilanne päällä.
Karvausta ei ole tulossa Vimpeliltä ykkös-kolmoseen. Numero 4 on viimeinen lyöjä. Antti Kuusisto ykkösvahtina ohjeistaa koko ajan kolmospuolella Hautalaa ja Rantatorikkaa. Ensimmäisellä Lammila saa vielä viedä rauhassa näpyllä Ojalan kakkospesälle. 2 lyöntiä on Lammilalla vielä jäljellä. Voi olla, että selkeä vaakanäppi riittäisi hänelle pääsyn ykköspesälle. Tällä tavoin pesät täynnä, ajolähtö 2 palolla. Sami Joukainen kotiutusta yrittämään. Eilen 7 yritystä kotiin, 2 onnistumista. Ei mikään järin korkea onnistumisprosentti kotiutuksissa, mutta eivät ne olleet kyllä muillakaan pelaajilla. Kolmosella on nopea mies Sami Karjala. Sami Joukainen voitti runkosarjan lyöjätilaston. Ensimmäisellä tullaan ja keskipomppu menee Rantatorikalle saakka. Tiukka pesäkilpa tulee ja kavennusjuoksu on siinä. Hieno onnistuminen ja nyt Karjala ottaa paremmat lähdöt. Joo, eilinen kotiutuskisaan tutkapari taisi toimia samalla lyönnillä taas. Että Joukaiselta hyvää lyöntiä. Siinä ei Rantatorikan Timon käsi ihan riittänyt tuossa. Sen jälkeen Joukainen yrittää viedä Mika-Matti Ojalaa kolmospesälle, mutta ei onnistu. Tällä tavoin siinä heitto on Rantatorikalta sen verran korkea, että Hietakangas joutuu hyppäämään palloa kiinni. Ja se viimeistään varmistaa Kouvolan kavennusjuoksun 3-1. Lyöjänä Sami Joukainen, pudotuspelien 17 lyöty juoksu. Tuojana Sami Karjala, hänelle 4. tuotu juoksu tämän kauden pudotuspeleissä. Vimpeli tulee tasoittamaan toista vuoroparia. Lyönnithän lähtevät tässä kohtaa numerosta 2. Siellä käydään ne numeron 3 kanssa jutustelua. Eli Antti Kuusisto. Puputilla ihan kohtuullinen alku ensimmäisessä vuoroparissa peliin. 1 kunnari, 1 lyöty, 2 tuotua juoksua, 4 kärkilyöntipistettä. No siinä on monelle kyllä yhteen peliin ja jollekin jopa yhteen kauteen tekemistä. että aika huippu alku kyllä, mutta on niin kuuma pelaaja, että ei ollut mikään yllättävyys, että lähti heti läpilyöntiratkaisulla tuohon peliin. Puputti löi runkosarjassa 9 kunnaria, se on melko vallaton määrä. No kyllä se on, siinä tulee Kari Kuusiniemi jo mieleen. Oho. Katsotaanpa nyt. Siinä Puputti kompastuu, hän meinaa lähteä lyömään pystymaillaan. Kerrotaan muuten sen verran, että täällä on syöttölautanen 3 naulalla kiinni. Mutta näin finaalipeleihin dramatiikkaa. Alkuun eilen pyöri syöttölautanen Kouvolassa ja tänään Maamelaulussa ei mikrofonit toimineet, mutta ei se mitään, nyt tuomari kaksikko kokoontuu. Toni Kohonen on mielestään oikeassa tässä kohtaa. Niin taitaa olla tuo kanssakumppanikin. Niin. Ja pelinjohtajat käyvät myöskin omaa neuvonpitoaan siellä. Osuuhan siinä Kohosen jalkaan. Jos saisimme vielä uudestaan tämän tilanteen, se on melko eriskummallinen. Puputti, kun hän lähtee lyömään pystymailla, niin totta kai aika suoralla vauhdilla tulee. Ja tässä se kontakti tulee Kohosen jalkaan. Joo, siinä tuli ja taisi tulla nyt sitten kolme lyöntiä, että uusitaan tuo lyönti. Että meni oikein? Meni oikein kyllä. Luuletko, että Kohonen teki tahalteen? En mä usko, että siinä nyt meni vaan vähän askeleet ristiin, mutta ei Kode hirveästi väistelekään. No niin. Puputin ensimmäinen lyönti siis tässä. Nyt eivät jalat ja säikeet sekoa. Mika-Matti Ojalalle Puputin ensimmäinen lyönti. Ristivitoskuvio edessä, sitä Puputti katselee ja lyö syvimmälle pelaajalle, sillä ilman muuta kerkee, koska Saku Kapanen pelaa niin kaukana, varmasti odottelemassa niitä Puputin pystäreitä väliin. Onnistui näitä pystäreitä hakemaan, mutta hyvin sirvahti ja hyvin käytti hyväkseen heti, että kärkkäästi lyönnin perä. Antti Kuusisto. Hänellä ensimmäisessä vuoroparissa lyöty juoksu. Ensimmäisenä mennään. Pomppu ruudussa. Sami Karjala. Heitto kakkoselle. On raju. Nippanappa tilanne. Puputti ehtii. Seuraavalla
Keskeltä kenttää löytyy todella paljon tilaa. Kapanen lähtee täyttämään syväpelaajana kakkospuolta. Näin ykkös-kakkostilanne Vimpelillä. Ja katsotaanpa pompun korkeutta tällä kertaa Suorauhalla. Vieläkö korkeampaan pystyy? Tuntuu siltä, että nyt voisi ottaa jo voimaa pois ja pistää vaan varmasti pallon ruutuun. Vähän aukeaa keskemmälle, mutta se on ilman muuta kolmostilanne Matti Latvalan heitosta huolimatta. Asiantuntijoistamme Miika Rantatorikka on syvästi pomppupeliä vastaan. Mikä on Timo Rautiaisen kommentti pomppupelaamiseen? No mä tykkään onnistuneista suorituksista, että kyllä tuommoisten miesten, ketkä pystyy kovalla kentällä lyömään, niin lyö. Sekin on vaikea lyönti kuitenkin, että mutta tykkään kyllä monipuolistakin pelistä, että ne lyököön, ketkä osaa, ja nykypäivänä aika harva pystyy kuitenkaan varsinkaan kovia lukkareita vastaan sitä lyömään. Paloton ajolähtötilanne, sitä purkamaan Jere Dahlström. Toista kauttaan Vimpelissä pelaava pelaaja. Kankaanpään maila, Koskenkorvan urheilijat, Seinäjoen mailajussit, entiset Dahlströmin seurat, kun ensimmäisellä tullaan. Matti Latvala ottaa rystyltä kiinni, hyvä palautus kotipesään. Näin syntyy ensimmäinen palo. Sitten tulee hyvä kupperi ja nyt mailamies laskee mailansa, mutta auttamattomasti liian myöhään lähtee Kuusisto. Hän oli juuri vasta ryhmittynyt kolmospesälle edellisen etenemisen jälkeen ja olisi voinut luulla, että vaikka maila tippuu, niin ei olisi lähtenyt. No joo, siinä tietysti jos oli mailamerkkiä, niin siinä on kolme paloa Dahlströmin lyöntivuorolla. Melkein tultava, että ei sieltä sitten harvoin sitten tiputeta, jos menee ton tapi yli. Että omilla lähöillä olisi varmaan tullut tiukka tilanne. 2 vuoroparia pelattu, puheenvuoro studioon Ismo Valkki. Se katsotaan tässä kolmannen aloittavalla. Toni Kohosella oli paljon asiaa ottelun pelituomari Jyrki Rajaniemelle. Toista pronssiottelua käydään samaan aikaan Oulun Raksilassa. Sotkamohan otti eilen kiinnityksen ensimmäisen pronssimitalleihin. Oulu on siellä pakkovoiton edessä ja johtaa 1-0. Pronssimitalit ratkaistaan 2 voitolla. Naisten superpesiksen ensimmäinen finaaliottelu Porin Pesäkarhut Jyväskylän Kirittäreet alkaa kello 17 tänään Porissa. Numerosta 2 lähtee KPL:n lyönnit. Saku Kapasen ensimmäinen lyönti on vaikeuksissa Pekka Hietakankaan tolppasyötön kanssa. Eilen Hietakangas päästi muutaman kerran Kapasen vapaataipaleella etenemään tyhjälle kentälle. Nyt 2 syöttöä ovat onnistuneet hyvin. Tämä lyönti Puputille kopiksi. Nyt ei kyllä samalla tavalla saisi alkaa tämä sisävuoro Kouvolalta, kun alkoi ensimmäinen. Ja näin palon pystyykin Kapanen välttämään hänestä haavat ja Harri Yrttiaho lyömään seuraavaksi. Ja Yrttiaholle puolestaan Vimpeli kääntää ulkopelijärjestyksiään vähän normaalimpaan asentoon. Tässä aivan selkeästi Vimpeli, kuten jo eilen nähtiin, nollatilanteessa pelaa erilaista kuviota vasurilyöjille kuin oikealta puolelta lyöville. No joo, kyllä pelaajien mukaan mennään molemmissa joukkueissa, että joka ikinen tilanne pelataan tarkasti ja jokainen niin monesko lyönti ja palotilannekin hivenen vaihtelee syvyydet, että kyllä tässä 2 parasta niin on pelaamassa ja se huomaa kaikesta. Mutta tälle ensimmäiselle jaksolle on nyt ollut aika ominaista toisessa vuoroparissa ja jopa tässä kolmannessa, kun tiedetään, että Vimpelilläkin alkaa numerosta 4 lyönnit, niin nyt ei ole lyöntijärjestys oikein rullannut sillä tavoin, mitä varmasti pelijohtajat toivoisivat, eli kohtuuheikoista paikoista joudutaan aloittamaan sisävuoroa. Joo, ei ole kyllä ideaalitilanne, mutta tuommoisia 3 pallon lyöntivuoroja sitten, mihin sattuu kaikenlaista kopinnostoa, niin ei tietysti semmosia oikein, niitä sattuu vaan joskus ja näin kävi nyt. Matti Latvala vapaataipaleella ykköselle. Lyömään tulee numerolla 4 Sami Partanen. Hietakangas nykiessään katsoo Partasen jalkoihin liikkeitä, minkälaista lyöntiä sieltä mahdollisesti on tulossa. Uhat ovat päällä, sitten kuitenkin hidastettu lyönti, josta olisi käynyt mikäli Latvala olisi edennyt. Siinä siis mirkkisakkaus. Kovin paljon niitä ei kuitenkaan Kouvolalla tähän mennessä ole tässä vimpeliläisyleisön mylminnässä ollut. Näin väärä levitys ja kyllä Kaarelta kovaa tulee tänään väärä huudot. Siellä voi olla äänet käheenä pelaajilla, kun takaisin Kouvolaan pääsevät tänään.
Partanen vaihtaa laittomalla lyönnillä eteenpäin. Pallo menee nyt sinne yleisön sekaan. Ja aivan taatusti sieltä ei palloa vimpeliläispelaajille luovuteta, koska se meni nimenomaan tuonne kouvolalaiskatsojien sekaan ykköspesän taakse. Uusi pelipallo kehissä. Partasen viimeinen lyönti. Palottomassa tilanteessa mennään ja kopiksi. Tästä 2 haavaa. Toni Kohonen pistetään nyt lyömään tyhjään kenttään tällä kertaa. Numero 1 hän on viimeinen lyöjä. Nyt minkä vuoksi Hietakangas syötti ulkokenttää ei ollut ollenkaan valmiina, mutta kun ihmeen kaupalla lyönti menee kopiksi kuitenkin. Siellä ei Kuusisto oli selkä kotipesää päin. Siinä oli kyllä paha jälkeenos, mutta Kohonen fair play hengessä ei lyönyt selkäänpäin. Että yritti tuosta ihan kentälle menoa, mutta vähän levisi kolmospuolella. No sitten sitä Kuusiston yli aina kopparille saakka näin Toni Kohosesta kärkikentälle. Numerolla 6 häntä eteenpäin saattelemaan Sami Karjala ja siellä ykkösvahti Antti Kuusiston kanssa vaihdetaan viime hetken kuulumiset, näin voidaan sanoa, koska he ovat rupatelleet tässä koko pelin kuulumisia aina kentällä vierekkäin ollessaan. Ensimmäisellä mennään. Karjala pistää kovan lyönnin. Menee aina Mikko Haukkalalle saakka kopiksi. Toni Kohonen haavoittuu. Nyt on paloton tilanne. Karjalan on päästävä kentälle. Nyt on varmasti kyllä luvat mennä viimeiseen asti ja sieltä nyt pelataan ihan tosissaan ja Hacklinkin sieltä saa sitten kunnolla viiä, että nyt ei tarvi miettiä mitään koppipeliä. Nollatilannekuvio on jälleen käännetty ristivitoseksi ja nyt menee pallo kyllä suoraan Savojokeen. Mitä ne sanovat, että tänään ei ole mahdollisuutta lyödä palloa jokeen? Sen näytti Karjala heti, kun sinne suoraan lyö, niin kyllä saa. Mutta oikeista osumista, eli kentälle ensin tippuvista lyönneistä jokeen ei ole mahdollisuutta lyödä. Ensimmäinen palo, viimeinen lyönti kaartaa laittomaksi. Jaakko Antilalla seuraavana sellainen tehtävä, että hänenkin pitäisi palon uhalla kentälle päästä. Numero 1 on viimeinen lyöjä, 2 jokeria käyttämättä. Viimeiset jalat tässä, jonkinmoiset jalat, jos näin voidaan sanoa, löytyy vielä Antilalta sekä... No, Antila nyt pamauttaa sinne kolmospuolelle pallon miltei suoraan jokeen. Niin todellakin Antilalla ja Hacklinilla tässä jonkinlaiset jalat vielä löytyvät. Seuraava samaan paikkaan. Yleisö saa väistellä siellä koko ajan samassa kohtaa. Ainakin tänään kyllä jatkeilla peliä seurataan aika valppaasti. Sen kaikki tietysti arvaavat. Antila viimeinen, toinen palo syntyy. Tästä Kuusisto syöksyy pallon kiinni. Ykköspesälle 2 perättäistä ykköspaloa. Ja tilanne on edelleen se, kun Hacklin tulee lyömään, että pallon uhalla pitää päästä. No vielä ehdottomasti, että ei tarvii miettiä minkäänlaista. Että ihan täyttä peliä vaan ja kunnon yritystä kentälle, että siellä on kuitenkin vielä jokereita käyttämättä. Hietakangas tietää, että mikäli tolpat pysyvät lautasella Hacklinin lyöntivuorolla, niin Vimpelillä on erinomainen mahdollisuus tehdä 3 peräkkäistä pelaajasta palo ykköspesälle. Mutta Juho Hacklin pistää korkean tolppaan erinomaisen lyönnin ykkösvahdin yli. Joo, 2 lyöntivuoroa ja 2 hienoa vaakamailla lyöntiä. Tämä näyttää olevan ihan hyvässä lyönnissä tänään. Keskelle keppiä osuu. Sama ei voida sanoa edellisistä, eli Karjalasta sekä Antilasta. Nyt on lyömässä Mika-Matti Ojala. Hänellä yritetään rakentaa kakkostilanne päälle, todennäköisesti jokeri Antti Järviselle. Ensimmäisellä mennään. Ojala pistää hyvän näpin etumiesten välistä. Seuraavalla ei nouse. Tiedä yrittikö tuonne Haapakosken taakse kakkosjatkeelle, mutta nyt on paha paikkaa. Kotilössä mylvii 2 paloa, viimeinen lyönti ja Ojala hallitsee hermonsa. Koppi tässä kohtaa tietenkin pois, 3 lyöjää jäljellä. Heistä ensimmäisenä lyöntivuoroon tulee Antti Järvinen. 1 onnistunut kakkos-kolmosvaihto. Jälleen on uhka päällä lyöntiasennosta päätellen. Syöttö on oikein.
Se oli korkeudeltaan siinä ja siinä oleva syöttö. Ensimmäisenä mennään. Meneekö vähän liian pitkäksi? Kyllä siltä näyttää. Sami Haapakoski pääsee tekemään kolmospesältä Hacklinista kolmannen palon. Näin on kolmannen aloittava pelattu. Mitä jäi käteen KPL:n sisävuorosta? No vähän oli pehmeä vuoro nyt, että ei saanut tilannetta rakennettua ja ei kentälle menon lyönnit onnistu, niin se peli vaikeutuu totta kai heti kummasta. Henkinen ote on tässä tällä hetkellä aika selkeästi Vimpelillä eilisen vierasottelun voiton myötä ja plus sitten tämän ottelun alun myötä. Kautta historian ensimmäinen jakso Vimpelin selostamossa ilman ainuttakaan ampiaista on takana. 3-1 jaksovoitto kotijoukkueille. Toinen jakso valmis käynnistymään. Ja Vimpeli aloittaa sisällä ja lyönnit Sami Haapakoski. Kommentaattorimme Timo Rautiainen. Jos verrataan tätä peliä eiliseen finaaliotteluun Kouvolassa, niin minkä tyyppinen peli tämä ensimmäisen jakson osalta oli? No Kouvola ei päässyt silleen peliin kuin eilen, eli tuo shokki alku vaikeutti sisäpeliä. Eilen teki joka vuorossa kuolettoman ajolahen lähes ja nyt oli vaikeampaa. Et ihan selkeästi heidän peli oli vaikeampaa ja Vimpeli on parantanut taas. Vimpeli teki kaikki juoksunsa ensimmäisessä sisävuorossa ensimmäisellä jaksolla. Kuinka lähtee nyt sisäpeli rullaamaan? Sami Haapakosken ensimmäinen pomppuyritys on laiton. Matala syöttö Kohoselta, tuppinäppi ja kyllä vapaa taivalla. Vapaa taivalla Kohonen on siinä liian aikaisin perässä. Henri Puputti lyömään numerolla 2. Ensimmäisellä mennään, nyt jää aika matalaksi pomppu. Karjala tekee palon kakkoselta. Se oli tärkeä ulkopeli onnistuminen Koplalta. No se antaa uskoa varmasti tälle jaksolle, että nyt on kyllä Kuusistolla elintärkeä vaihtotilanne. Tolppasyöttö Kohoselta. Vaihtelevia syöttöjä tietysti pitää antaa pomppulyöjille. Ehdottomasti, että Kuusisto on kahdesti taisi vetää ykkösrajapomppu onnistuneen, niin ihan oikeet alkaa yrittää jotain muuta, että on sen verran kuuma pomppulyöjä tällä hetkellä. Timo Rautiainen, sinä pelaajauralla kanssa löit pomppua kohtuullisesti. Mikä se nyt oikeasti vaikea syöttö pomppulyöjälle on, mitä lukkari voi tilanteessa pistää? No ei, tonne takalautaan sitä yritetään, mutta silloin kun on hyvä päivä, niin kyllähän se silloin kohtuullisen hyvin meni pomppuruutuun, mutta tuntui jonain päivänä, että mikään syöttö sitten ei siitä onnistunut. Kyllä se aika lailla on semmoinen henkinen juttu, että niitä harjoitellaan kuitenkin pääosin noita vaikeista syötöistä, niin ei se vaikeuta oikeastaan, että päivän mukaan. Timo Rantatorikka yrittää ensimmäisellä kolmosluukusta puhkaisua ja nostaa toisella pallon korkeuksiin. Kuusisto siis vaihtoi Puputin kakkoselle ja haavoittui itse ykköselle. Rantatorikka pudotetaan kentälle. 100% sisäpeli Juha Suorauhalla. Hän kävi 3 kertaa kakkostilanteessa lyömässä. Joka kerta pomppuruutuun mies kolmoselle. Mutta mikä on tahti tällä toisella jaksolla? Veikkaan, että nyt ei tule tolppaa Kohoselta. Partasen kanssa muutama heittely Kohosella, joka varsin vähän heitteli ensimmäisellä jaksolla. Pomppu menee laittomaksi. Ja tietysti tuokin vielä, että Kouvola pelasi ainoastaan 3 kertaa ulkona. Pomppu on laiton. Toinen risti tauluun. Etenijät lähtöpesille ja lyömään Mikko Haukkala. Nyt näyttäisi ja tuntuisi siltä, että Vimpeleille tulee 0 sisävuoro tähän alkuun. No tuo ensimmäinen pomppun tappo oli tärkeä. Nyt Toni kyllä rauhoitti ihan selkeästi ton peliin ja ihan keskittyi tuohon syöttämiseen, että saa mahdollisimman vaikeat, mutta ihan selkeä rytmi muuta. Kovalla lähtee Haukkala vaihtamaan ja onnistuu. Karjala ei pääse väliin. Näin on Puputti kolmospesällä. Niin sitä aivastettiin, että 0
juoksua sarakkeeseen saattaisi tulla, mutta tässä mahdollisuudet elävät tämän onnistuneen vaihdon myötä. Haukkala tuulettelee ykköspesälle mennessään. Koppi kelpaa Sami Karjalalle. Pelkkä kolmostilanne ja lyömään tulee numero 6 Pekka Hietakangas. Hietakangas ei ole välttämättä niitä kotiuttajapuolen miehiä ja nostaakin heti ensimmäisellä kopin itselleen. Seuraava lyöjä eli Tuomo Lönnmark saattaa jo tosissaan pyrkiä täyttämään ykköspesää. Vesikielellä odotamme myöskin tämän toisen finaaliottelun yleisömäärää, mikä se virallisesti on. Mutta arviolta 6000 ihmistä paikan päällä. Joka tapauksessa Vimpelin seurahistorian yleisöennätys menee rikki. Se on takuvarma homma. Edellinen ennätys Alajärven Ankkureita vastaan paikallispelissä vuonna 1991. Tuolloin katsojamäärä oli 4724. Lönnmark haavoittuu ja Perttu Hautala seuraavana. Tässä saattaa olla tilanne, että Vimpeli lähtee hakemaan sitä ainoastaan yhtä arvokasta juoksua. Mutta Hautala täyttää kuitenkin ykköspesän ja näin on 3 lyöjää jäljellä. Heistä ensimmäisenä jokeripelaaja Janne Mäkelä. Katsotaan, tuleeko Kouvolan etukenttä karvaamaan. Taitaa tulla Partaselta yksinäinen karvaus, jos sitäkään. Mäkelä on vaarallinen lyöjä. Partanen koko ajan peruuttelee. Ja näin lähtee Mäkelä ja nyt päättyy kyllä sisävuoro tähän. Kardinaali epäonnistuminen. No siinä tuli kyllä Mäkelällä pahaan paikkaan tuo epäonnistuminen, ettei Jere saanut sitten kotiutusmahdollisuutta. Että nyt on paikka kyllä Kouvolla iskee, että oli tommonen hyvä rauhallinen ulkovuoro. Janne Mäkelä ei vielä lyötyjä juoksuja tässä finaalisarjassa. Eilen 3 yritystä, tänään ensimmäisellä jaksolla 2 yritystä ja muutenkin ollut hieman nihkeää Mäkelällä tässä finaalisarjassa. No joo, ei ole tippunut. Ne on jonkun verran sitä kumuraa hakenut ja ei ole nyt tippunut ja ei ole saanut sillä sitä peliä auki. Ja muutama nyt on lähdetty jo riskiratkaisuja takia, että monenlaista on yritetty, mutta kyllähän Jannella niinku potentiaalia on. Timo Rautiainen pelaajauralla satoja kamppailuja pääsarjatasolla katsojana. Kun lasketaan pelit yhteen, niin puhutaan tuhansista peleistä varmasti, mitä olet paikan päällä pesäpallootteluissa ollut. Nyt kun katsot tätä Vimpelin saarikenttää, yleisömäärää ja tunnelmaan ja kentällä olevia joukkueita, niin meneekö top 3 vai top 10 sinun muistiesi mukaan tämä ottelutapahtuma? No kyllähän tää varmaan niitä, mitä ensimmäisiä itäläisiä pelasi joskus 90-luvun 96, niin Kiteellä oli katsomot täynnä, tuntui hyvältä, mutta kyllähän tää ihan uskomaton on ja olisi kyllä hieno pelata tommosen yleensä ees. Oulu voitti Sotkamoa vastaan ensimmäisen jakson, mutta on häviöllä toista, kun Hietakankaan ensimmäinen syöttö vääräksi. Hän on päästänyt kärjen kentälle useamman kerran tänään. Saku Kapanen vaihtaa onnistuneesti. Etupesät täyttyvät. Naisten finaaliottelu alkoi kello 17. Jyväskylä on vierasjohdossa Porissa. Etupesä täynnä ja Matti Latvala lyömään. Väärä pois. Sitten Hietakangas lähtee heittelemään. Hietakangas ei ole ollut kyllä lähelläkään omalla tasollaan, jos puhutaan nollatilanteista ja ehkä ylipäätäänkään tänään. Ensimmäinen Latvalan lyönti takaa laittomaksi. Väärä on alla, 2 lyöntiä jäljellä. Ei ole toisellakaan merkki päällä, mutta nyt taitaa kyllä sattua merkki sakkaus. Ihan vaihtolyönniltä tämä näytti, vaihtolyöntiyritykseltä. Siinä Latvalan viimeinen ohitusnäppi. Onko takapalon mahdollisuutta? Sellainen pienehkö on, mutta Latvala ehtii ykköselle. Pesä täynnä, paloton tilanne. Sami Joukainen. Joukainen pommitteli eilen saumoja. Kokeili kanalaa kakkospuolella. Ensimmäisellä merkkaamaton ja se on juoksun paikkaa vai onko? Puputti lähtee heittämään pallo pompun kautta kotipesän ja juoksu syntyy. Joukainen kotiuttaa Lammilan.
Ja sitten otetaan näpylä kotiin. Lönnmark vastaan. Ja heittää minne sattuu vaikeasta asennosta. 0-2. Joukaiselle 2 perättäistä onnistumista ja sitten ottaa kyllä turhaa riskiä Latvala. Nyt oli hyvää aggressiivisuutta kyllä, että erinomainen vapaalyönti, hieno mailan tiputus ja Lammilla jalat riitti ja sitten heti aggressiivinen otto ja hyvä alku kyllä Kouvolalla. Harri Yrttiaho käytetään tässä kohtaa. Halutaankohan nyt nostaa vain koppia? Kyllä, siltä näyttää, että Joukainen saadaan etenemästä pois kentältä. Joukainen 2 hienoa kotiutusta ja kädet pystyyn kolmospesällä ja siinä on kouvolalaiskannattajat vielä sopivasti vieressä ja heitä siellä Joukainen käy morjestamassa. Ensimmäinen puhdas laakalyönti väliin ja toinen kakkosrajanäppi. Jälleen Hietakangas antaa vapaa taipaleen. Yrttiahoa eteenpäin viemään Sami Partanen. Ensimmäisellä viedään ja juuri sopivan mittainen lyönti. Kouvola on tullut hyvällä sykkeellä tälle toiselle jaksolle. Laadukkaita lyöntejä tulee. Kapaselta hieno kova lyönti ja nyt Partaselta kova lyönti vaihtoon ja sitten Joukkaisen hienot lyönnit. Laatu on tullut lyöntejä. Kohonen vie ensimmäisellä, pomputtaa kolmostilanteen päälle. Yrttiaho näin syöksyen kolmoselle. Joukainen on käytetty. Olisiko näin, että Antti Järvinen saa kohta kotiutusmahdollisuuden? Pesät täyttyvät ja kyllä se on Antti Järvisen vuoro. Tähän kohtaan, jos Kouvola tekee 3. tikin, niin se on kyllä kovaa valuuttaa jo. Yrttiaho kolmosella. Ensimmäinen pallo pomppii Haapakoskelle. Syöttö on oikein ja sitten viimeinen. Kaikki liikkuvat kun Järvinen pistää pompun. Jossa nyt räpeltää Kuusisto ja toista juoksua yritetään perään. Kotipesään heitto, Partanen ehtii. 2 juoksua merkataan Antti Järviselle. No pelin luonne muuttuu kyllä raakasti nyt, että Kouvolalla on nyt se ilmekkäämpi joukkue ja nyt sitten Antti Kuusistolle pieni virhe ja Sami Partanen käytti hienosti tuon sirvahuksen hyväksi, että 4-0 toisten juoksu. Ei Hassumin yhdessä vuorossa jokeri kaksikolta, molemmille 2 lyötyä juoksua. Yrttiaho ja Partanen olivat Järvisen lyönnillä juoksujen tuojat. Nyt lähtee täällä kotiyleisö laulamaan kannustuslauluja ja huutamaan kovan ääneen, jotta Vimpeli saisi vuoroa poikki. Karjala näpylä 1, Kohonen on 3. Lyömään tulee numerolla 7 Jaakko Antila. Ja ajolähtöhän sillä on tietysti päällä ja Kohonen nostaa kolmospesällä käden pystyyn. Ei lähtenyt tällä välilyönnillä. Eli ajolähtö Antilalla 2 lyöntiä jäljellä. Toisella tullaan, näppi kakkosrajaan on laiton. Samanmoisella yrityksellä Joukainen otti juoksun Lönnmarkin tontilta äsken. Tässä viimeinen ja voi, nyt tulee paha epäonnistuminen. Vuoro päättyy tähän. Haitari näppiä yrittää Antila, mutta se epäonnistuu totaalisesti. No ei ollut ihan paras mahdollinen vaihtoehto tuohon. Tietysti eilenhän se onnistui tuolla ykkösvaihon, mutta kovaan paikkaan lähti lyömään tuota lyöntä. Kotiutusnäppinä haitarinäppiä. No joo, ensimmäinen vuoropari pelattu 0-4, puheenvuoro studioon. Toinen vuoropari käyntiin ja Vimpeli jättää, kuten arvata saattaa, 9 välistä ja Sami Haapakoski lähtee. Haapakoski pomputtaa itsensä kentälle. Numerolla 2 Henri Puputti. Haapakoski jatkaa edelleen totutun kovalla tasolla tätä finaalisarjaa. Puputti varmasti sisuuntuneena nyt lyömään ensimmäinen kopiksi Pallopojalle. Lyönti on laiton.
Toisella viedään, mutta laittomaksi. Myös tämä. Nyt vähän ottaa poskiosumaa Puputillakin nuo pystymailla lyönnit. Nyt taitaa tulla pakasta jälleen uusi pelipallo kehiin. Siinä Partanenkin vähän katselee ennen kuin heittää takaisin, että tuliko sieltä tosissaan aivan leimapallo. Kyllä taisi tulla. Ja Puputin viimeinen on näppi. Ojala heitto kakkoselle ei riitä. Puputti onnistuu viimeisellään. Etupesät täyttyvät ja Antti Kuusisto lyömään. Tosi tärkeä vaihto jälleen Kuusistolla edessään. Ensimmäisellä mennään, pomppu on korkea, se menee Karjalankin yli. Näin on mies kolmospesällä ja tässä taitaa Vimpeli saada hyökkäyksen päälle. Partanen tulee hieman lähemmäksi karvaamaan ykköskolmoseen. Kuusisto kääntää näppinsä ykkösrajaan ja jää suorittamaan takatilanteessa viimeistä lyöntiä. Ja kohta sisuntunut mies Jere Dahlström saa vuoronsa. Tämä koppi todennäköisesti kelpaa, näin myös käy, jotenka Timo Rantatorikka lyömään takatilanteeseen. Mitkä ovat Rantatorikan vahvuudet, jos puhutaan merkkaamattomista kotiutuslyönneistä? No loistava lyömään vapaita sekä tuosta lähimmän miehen yli molemmille jatkeille, että on loistava ja on näissä TV-peleissä nähty kyllä, että joka puolelle pystyy lyömään vaarallisesti. Tosi paha pommi ensin kakkoskulmaukseen, se menee laittomaksi. Paloja ei ole, joten voisi kuvitella, että toisella tulee vielä kokeilua. Ei vaan nostaa jo pallon ylös, tässä vaiheessa tippuu väliin. Ei mitään asiaa kuitenkaan Haapakoskella lähteä kotipesään.